Satan takana ja sen lisäksi Lassi Fors, joka on alkukaudella kuitenkin kohtuullisen perinteisesti esiintynyt tuolla lajilla, niin on nyt sitten maajoukkojen mukana, mikä tarkoittaa sitä, että jokaisessa ottelussa pelannut isossa roolissa Vipa-paidassa. Nyt on Jokelainen sitten ja nyt on Openilla kiire Jokelaiselta. Nyt on vähän VPS-peli on alkanut aiemmin, se on puoliajalla siellä. Vepsi johtaa 1-0. Nyt on Aalikko sitten, tulee oikeasta laidasta, odottelee vähän omia mukaan. Sitten lähtee Aalikko takaa tolpelle loistavan pallon ja tänään näin pääsee sitten vaan Mypa purkamaan. Heikko kosketus Koskelalta ja nyt on Mane vauhissa ja Koskelalta loistava liuku sitten. Vaikka omaan virheen, liuku suoraan pallaan. Se menee kotijoukkue käynnistelemään omaa hyökkäystä. Rantanen vasempaan laitaan Jokelainen. Jokelainen matala palloa maali eteen. Aapo Heikkilä 4 metristä pallo yli. Se selvää, että mikä ero näillä on. Taka-alueelle tippuilee tämä pallo sinne Jokelaisen kohdille. Ja näyttääkö rankkaria Daniel Enqvist? Itse en kyllä nyt kyllä näin on. Ja keltainen kortti sinne. Ja nyt on iso paikka sitten Rafinhalla. Rafinha vastaa Huhtanen. Mikä on Rafinhan ratkaisu? Pallo oikeaan yläkulmaan ja Aseulu. Kotijoukkue siirtyy ihan ansaitusti 1-0 johtoon. 37. peliminuutti. Lander juoksuu ja sen myös Rafinha huomaa. Ja hieno pallo Rafinhalta. Ölanderilla todella paljon tilaa ja taas tehdään mo. Ja yläriman päälle tippuu Niklas Jokelaisen pallo. Ilmijalat lähtevät tikkaamaan sen laitaa kohti yhä Jokelaisella pallo. Pienestä tilasta Aalikolla loistava paikka. Hieno torjunta tulee myös Huhtaselta nyt. Siellä on tullut eri vaihtoehtoja. Taka-alueelle tulee ja Koskela pomppaa taas korkeimmalle tässä, mutta nyt pomppii kakkospallo Aalikolla ja Jere Aalikko siirtää Aseulun 2-0 johtoon. Jahas. Jos meinaa tässä 2 maalia tehdä, mutta toisaalta kyllähän tässä vaiheessa pitää niin kuin Aseulun hyökkäyskalustolla oli juuri tätä intoa, että ruvetaanpa puhkumaan ja katsomaan. Hieno pallo Mäkelältä sinne taka-alueelle Jokelaisen. Nyt pelaa Jokelainen. Muilla paikkakunnillakin on tapahtunut. Nyt Mäkelä. Ja näin laittaa 3-0. 3-0 Juho Mäkelä. Samaan aikaan se Hertzi on ainakin toinen pelaaja, joka lähtee. Lorenz Hertzi ja nyt tulee sitten, pääseekö Mäkelä naulaamaan illan toisensa, kyllä. 37-vuotias Juho Mäkelä tekee kauden toisen maalinsa ja siirtää Aseulun. Mikä ikinä tapahdu, mutta hieman koominen tilanne. Hieno jatko Jokelaiselta ja se jää viimeiseksi jatkoksi. Aseulu teki sen, mitä nyt tästä ottelusta sopi odottaakin.